täällä vähän lämpimämpi kuin Suomessa. Ollaan tavattu ensimmäisen kerran Säkylässä. Ei sen toimialuekoulutuksen aikana, niin me mentiin vähän eri ryhmissä, että oli tyyliin semmoista, että tehtävä ja sitten se henkilön niin naama, että okei, tommonen tehtävä, palopuolen mentori, miten se tommonen palopuolen mentorointi lähtee täällä pelittämään. Että heti ensimmäinen mielikuva, että todella haastava homma lähteä kouluttamaan kautta mentoroimaan. Siitä sitten lähti, kun aina kun nähtiin, niin sitten puhuttiin, että tuli puolin ja toisin keskustelua, että no ootko sä saanut selvyyden jostain tietystä asiasta, että miten se menee ja oikeastaan siinä sitten Jyrin kanssa niin tutustuttiin paremmin, että löytyi se yhteisen asian kautta. Sitten Jyri tuli käymään täällä Spanissä ja tehdäänkö semmonen lenkki, että mennään ensin sinne paloasemalle, jos siellä ei oo, niin mä katon sen äijän nimen. Onko sillä oikein joku pomo siinä? Joo, varmaan. Tämmönen kun Jason Barlow. Mikä on SFC? Staff Shout. Eikö SFC? SFC. Ei kai se joku menee. Ei kun sisään vaan. Jason? Is Jason present? He is over in that hut right over there. D7. Hello? Jason? Oh, you looking for me? You want to go to the fire department? Yeah, why not? Yeah, but I don't. We can talk here or whatever. Okay. Two fire department personnel that's certified fire department firemen. They're at the fire department right now. Okay. They're two Air Force guys. You probably want to talk to them because they're the overall for the whole Afghanistan. Okay. They're over there right now. Okay, so maybe we should go there. Sattu käymään tosi hyvä tuuri, että siellä oli niin kuin tämmöisiä Jenkki-armeijan puolelta niin kuin tämmöisiä palopuolen niin kuin koordinaattoreita, jotka koordinoivat tätä koko Afganistanin tätä tai ainakin pohjoisen osan palopuolen koulutussysteemiä ja kalustohankintoineen. Ja niillä oli prokkis menossa, että ne yrittäisi saada sen niin kuin yhdenmukaiseksi. We have discussion about the equipment and stuff because I'm from Aibak and I train the local fire department over there. But they are lack of equipment and stuff. They actually don't have much. And we agreed that I'm going to make a list. And when he's ordering the stuff for the ANA compound fire brigade, the Shaheen, they will in the same time get the stuff what I needed over there. But the guy, I think he left. He rotated out. Yeah. But there's a problem that why I came to you guys is that because the fire engine and stuff, they are all American standards. Oh. And we cannot. And So in Finland we have different kind of connections. Yeah. Fire guy for the German side? No, from Finnish side. Phoenix? From Finland. Finnish? Finnish. Yes. Finnish side. Yeah. Okay. You guys need hose. You guys need like tools and equipment. Oh yeah, hoses, and they actually have dreams. A lot of trucks hose, that are but ANA nothing trucks small. that are IBAC? IBAK? IEBAK. Okay. And how well are your firefighters with English? Kind of stressful that way. Not so good. So Not so, but yeah, but if you're coming, I can provide you IT. Yeah. Interpreter. Yeah. All right. Yeah. I said I'll have my chief contact you so you guys can coordinate on how to request us to come to. Yeah. 2 weeks worth of work. Okay. Just Making sure Yeah, it's yeah. put out. thank you. And Thank you. We won't disturb you anymore. All right. It was a pleasure to meet you. Yeah. Sä menit tästä aika niinku
paremminkin kuin hyvin, kun nuo jätkät sattu tuohon. Vittu mikään muu. Aivan käsittämätön tuuri. Huomasitko nää jenkkien kanssa puhuu, niin tää kansallisuus, niin ne ensimmäisenä veikkaavat, että ootteko saksalaisia. Niin, mistä se liian? Niin, että varmaan siitä kun saksalaisia on eniten täällä. Niin, ja sitten kieltämättä nämä rytkytkin on vähän Niin, sitten vaikka lippu on tossa, Niin. kun ei sitä lippua sillä on noteraa. Mutta kun me sanoin, että me ollaan niinku Suomesta, se jotenkin se kysyi, että mitä me... Se kysyi, että Phoenixistäkö? Mä että no en ihan Phoenixistä on. Meikäläisen ralli-englanti, niin se... En tiedä, että onko se sitten Phoenixin murteella. No silloin kun ollaan kämpissä, niin siellä silloin tuo vartio on hoidettu vähän eri lailla, että siinä on siellä on yksi sälli on aina portilla siinä niinku tavallaan siinä niinku suuren pääportin ulkopuolella vielä, missä tarkastetaan ajoneuvot ennen kuin ne tulee sisään, niin siellä on paikallistyöntekijöitä, mitkä niinku tekee sen varsinaisen niinku tarkastustyön, eli tarkastaa ajoneuvot ja sisään tulevat henkilöt, ja sitten se sotilas, joka siinä on, niin se tavallaan niinku vaan valvoo niitä, että ne hoitaa hommansa, ja ne kyllä hoitaa hommansa tosi hyvin, että kyllä ne tosi hyvin sen työnsä hoitaa, että ei siinä niinku itse tarvitse oikeastaan ikinä puuttua siihen, mutta sitten siinä portilla on aika usein just kaikkea, että sinne tulee joku kyselee jotain tai tuo jotain, joku tulkki halukas tuo jotain CVtä tai jotain tämmöisiä. Kyllä siinä aina jotain pientä on, että siinä pitää sitten tulkkia soitella paikalle ja ratkoa niitä juttuja. Oliko se tämä levittämis? Joo. Mistä toi? Kuka se on se naiset tulee tarkastaa? Onko se G? Mä käsken siellä on Juhana Jöössissä, mä käsken se ottaa selvää tosta naisesta. Se Juhana mukaan? Jöös, keitti 1. Jöös. Tänne on tulossa 11 niin yksi nainen, mikä on Searched by ISAF. Eli miten se käytännössä menee? Onko se täällä on Shakila Mohchai on nimi, niin onko se paikallinen ja saanko mä sen tutkia vai täytyykö tänne hommata nainen sitä varten? Niin, eikö se on kyllä ne vartijat varmasti tietää se, eikö se on kuitenkin ne, joka sitä tutkii? Ei, vaan täällä lukee nimenomaan, että Search by ISAF, eli se on vähän niinku mun heiniä. Ja täällä on kommenttina, että Afghan Women Business Samangan Province Council. No sitten varmasti pitää pyytää vartijat, että ne soittaa sinne, nainen tutkii sitä. Näin mä ainakin ymmärtäisin. Kun ei kato vartioina ole yhtään naista, niin eikö se ole jostain G-toimistosta, mistä tulee nainen tutkimaan se? Pystyykö ottaa selvää G2:lta, että miten se tehdään? Sitten meillä on sellainen Jöös, jossa ne itse en tiedä kyllä mitä se hirveästi tarkoittaa, mutta siellä on sitten, joka näkee se koko kämpin, kaikki kamerat ja kaikki, joka pystyy sieltä sitten aukaisemaan, jos on lukossa ovi ja valvomaan muutenkin sitten sitä kämppiä. Writing in ISCO. Yeah. In here. Cables. Cables. There's no rubbish. It's okay? It's okay, yeah. You take this. This for me. Oh, bacha. Laina yazi kujos. Voitko vaan varmoisin vielä? Itse en tosta kämpin vartioinnista, niin se on aika tylsää, että se ei oikein nappaa. Sillä, että siihen mä oon ihan tyytyväinen, että siitä on niin vähän ollut, että kyllä täällä on
Kyllä täällä pihalla on aina ihan vähän mielekkäämpää olla kuin kämpissä katsella, kun paikalliset tarkistaa autoja. Ei se. Mut kyllähän sitäkin aina pitää jonkin verran tehdä. Otaks mä oma päälle ja vaihdetaan siellä vai tuuks se ilman, jos mä tuun ilman? Tuu ilman liiviä. Kuitti. I was going to search some field mates. Yeah. Do you know anything about that? Yeah. She and he should be in 3 minutes. Okay. Yeah. At the 11 o'clock. Yeah. Yeah. Wait a second, please. Wait. ये बरेंजा से नहीं सीधा रहे नहीं पास पर में शा ये पास जोर में शा है देखो हम ऐसे आज और सचिन आज नहीं दाखिल तुम्हारा सही है वाला मत क्या कमरा दाखिल नहीं जा kun ja सचिन साला है Täällä on nyt jumalauta kaikkia mattoja ja kaiken maailman roskia. Täällä on myös yksi EV-hylsy. Ja eihän se ei ole sallittu viedä ulos. Joo, millainen lupa? Onko siellä joku lippula? On. Maintenance supervisorilta. Afghanistan in here fixing a bomb all this in the house. Lukee 2 sekkiä, se tarkistetaan. Mikä mies ja miksi näihin muihin tavaroihin ei lupaa. Ja en usko, että ainakaan hylsyä saa viedä mihinkään. Jep, niin mä ajattelin kanssa. Voiko sä soittaa toi sekkiin ja käskeä tänne jonkun? One woman and one child. They have a child. Yeah. Joo, keitti ykkönen. Joo. Eli auto jää nyt toistaiseksi sinne ja joku tulee sinne tarkistaa sitä. Selvä. New protection taken away. Yeah, there was a wall up on that. What do you call it? It was something that made you see through, but not the whole complete picture. And that's to protect the women when they are being searched. And now it's away. Yeah, That's yeah. why I asked. True. Maybe you have to tell it to G2 security. I will do it for them. Yeah. Good. They're done. Yeah. Thanks. Thank you. There is a guy coming to check this, so you can put this down and wait. Just kun pääsee sanomasta, että tää on aika tylsää hommaa, mutta sitten tulee aina näitä. Did you told also Hamid to throw all these empty shelves? Empty shelves for the big cannons, the 60mm empty shelves, AK-5, yeah. And he brought it here. Fucking this guy. Yeah, that's why it was stuck here. All the empty shelves are here now. Niin, odottakaa toista. They already have it here. Jos joku pystyisi tulemaan tänne auttaa raportille, niin olisi ihan jees. Okay, thank you, bye. Why you take this one? Boss said not this one because this is military stuff. You cannot throw this one or you cannot transport this one out. Ensin oli noita tarkastaa. Ei saatana. Mitä niillä on lopussa oikein lupa viedä? Trukkilavat, puutavaraa, mitä lupia on? Soft drink cans, combos for broken wood pallets and woods. Sieltä tulee G2 kaveri. Siis
tässä on tää perinteinen, että sama juttu, kun ne tulee hakemaan meidän hylsyjä kun ammutaan. Niin on. Noista on varmaan hyvä raha. Ai jaa. Not yet. We have to wait for the So I think the local guys put it in the truck to throw outside, but I think the military should dispose this one properly. Yep. Okay, thanks Kenneth. Welcome, bye. Problem solved. Problem solved. I'll just put this one inside, put it in a safe place so they can dispose it properly. Because military should dispose this one, not including the garbage from the camp. Yep. So they will call you guys. Now we just have to wait again. Yeah. It's really nice to wait. Chain of command. Yes, man. G1, yes. That's the one. G1. No niin, eli roskat saa mennä, mut hylsyt ei. Täällä on tavannut tosi hyviä tyyppejä, hyviä kavereitakin. On tullut jo ja varmaan ne jää kaveriksi, uskon näin, ja voi yhteyksiä pidetään. No ikävä. No ehkä se on just näiden hyvien tyyppien kanssa, mitä täällä on juttuja tehnyt. On ollut hauskoja hetkiä. Niitä voi tulla sillä, että no olihan se ihan nastaa toisaalta olla siellä ja näissä kuvioissa. Aikaansa kutaakin. En mä niinku. Kyllä täältä ihan hymyissä sui mielellään varmaan lähtee sinne. Tää on vaan väliaikaista, että ne tärkeät asiat on siellä koti-Suomessa. Toki se tuntuu niinku, taas se pysäyttää, kun sä katsot sitä ikkunaa. Että kun sä näet tommosen panssarilasin, jossa on se kukkanen ja se on vähän niinku kuprulla, niin tajuat sen, että ei se anna takuita sulle niinku siihen, että jos se isku tulee, niin sä voit siellä niinku pistää vaan musiikkia kovemmalle suurin piirtein. Että tulee kuulla hiihtää, mutta me nyt vaan tästä ajellaan läpi. Joku oikeesti haluaa tappaa sinut. Tiedostaa semmonen, että jos nyt olisi tosta läpi tullut, niin se olisi ollut hei sitten. Tänne tulo edellytys on se, että sä hyväksyt sen asian. Et kiellä missään nimessä sitä, koska silloin sun on hyväksyttävä se ja niin valmistauduttava siihen. Sitten sä todennäköisesti selviät siitä tilanteesta. Mutta jos sä lähdet kieltämään, että ei se minulle, eihän niitä ole ollut kuin muutama juttu suomalaisille. Ei se voi sattua minulle. Jos sä lähdet sille tielle, niin en tiedä sitten, miten se sitten siitä voi, miten sä voit sitten hoitaa niitä hommia. Minä luulen, että tässä tämän vajaan tunnin aikana tämä asia on varmaan nyt kähtänyt enemmän eteenpäin kuin viimeisen 5 kuukauden aikana. Siis siinä mielessä, että nyt vähän kuulostaa semmoista porukkaa, mikä on jopa kiinnostunut. Niin. Se on niitä homma täällä, niin. Ihan käsittämätön munkki kyllä kävi. On se vähän semmonen aina, ei niin, teikö sanois miellyttävä olotila olla siinä pyytäjäasemassa, kun tuntee itsensä vähän kerjäläisiksi, kun kyselee. Mutta eipä se oikein vaihtoehtoja ole. Se nyt on vaan hyväksyttävä, että me ollaan pieni
pieniä toimijoita tässä isossa sopassa. No näinhän se on. Ja se vaikeuttaa näitä. Vaikeuttaa ja sitten vaikeuttaa hirveästi tämäkin, kun ei ole noita. Siis tuo kalusto on erilaista. Ei me voi sitä mitenkään niinku omin voimin edes saada semmoista tavaraa, mikä on niinku jenkkistandardin mukaista, niin mistäpä siinä niitä hommaa? Et mistä. Jotkut ajattelee tai jotkut ymmärtää sen, että ja näkee sen, että meidän täällä olo on niillekin hyväksi. Ja meidän täällä olosta on niille hyötyä. Niin kuin oikeasti työllistävää vaikutusta ja humanitaarisia juttuja, jotain tukee pientä koulutusta niin edelleen. Mutta sitten taas on se toinen porukka, jotka niin kuin näkee, että me vähän niin kuin häiritään heidän harrastuksia ja bisneksiä täällä. Ei se kiva ajatus ole, mutta niin, mitä se nyt sanoisi, että niin, se on taas niitä asioita, että se pitää hyväksyä ja tiedostaa. Ja on kuitenkin aika vaarallinen maa. Siinähän se onkin, että tuolla varmaan se sohvien mies tuolla Suomessa miettii siellä, että no mikä tossa on noin vaikeeta, että miksi ne mene vaan ja kerää ne pahikset pois sieltä kylistä. Mutta kun se pahis sattuu olemaan sitten se yksi maanviljelijä, joka oman toimen ohella sitten käy silloin tällöin, kun se saa signaalia, silloin niitä pahoja juttuja siellä jemmassa jossain, niin sitten se vaan niinku aktivoituu. Joku se aktivoi. Sillä on perhettä ja sillä on se maaplantasi siellä ja se savimajansa ja se aasi siellä. Ja sit se, kun kutsu käy, niin se käy sitten tekemässä jotain jäynää. Niin menepä sitten siitä noukkimaan niitä, että sun pitäisi noukkia se koko kylä. Tai kenties monta kylää. Että niin, vaikea juttu.